Vittu kun mä haluan vaan kuulla kun meitä vaan huutaa vittu! User joined your Mä channel. en vittu tiedä. Play for time. Mikä vittu mun koneessa on vikana? Siis mulla käy ihan helvetin usein silleen, yhtäkkiä ei kuulu mitään, kaikki jäätyy, go kone meet vaan one, vittu go be sammuu. one, Tai ei sammu, vaan kaikki niinku se vaan jäätyy. Right, lads. We're on. Hold this position. Vittu. Deploying flash. Mä vittu ihan saa turpa kiinni vitun nörkki paskaa. Voi vittu hiljaa. Saadana. Vittu homo. Pelaa loppupeli musiikit päällä. Vittu. Rage. YouTube. Vittu. Nyt paskaa. Vittu se vittu käynnistää sen CS:n. Kiva kun mä nyt. Vittu help! Yökoulu Idänparkissa. Easy. Vili, Homo. tullaan tekemään. En tuu. Miksi? En mä uskalla lepo ihmisiä, en mä osaa. Siellä olla. En mä osaa. Mä osaan lepo ihmisiä. Joo, En mä jaksa, mä mieluummin pelaan kotona. okay. Let's go. Decoy is out. Guard this area. Wow. Fake flash. Go, go, fast, be fast, be fast, be Mitä fast. vittua sä midiin menee? Mä menen short. Let's go. Ei näin. Noniin. Ei vittu. Mulla on jo monta. Mä klutsaan. Vittu sä olet tyhmää! Mikä vittu sun päässäs idiootti? Sä menet midiin pislarunnilla kellon kanssa, sä saat vittu yhdestä täpistä uspista päähän. Kai sä saatana tajut kuinka idiootti sä olet. Noniin, GG, vittu dropaa vielä lisää homo. Vittu hyvä. Näin on. 3 hittiä 63. Okei. Hyväksi. Meitä onks sul kives syöpä? Meitä on homo. Saitti vittu lovi! Mitä? 92 nyt! 92 in fucking one! Voitteko te vittu tulla BB? Mitä helvettiä? Voi vitun I must vammaset. say no. Ei vittu. Vittu se ei kuolee! Ui vitun pippelira... Vittu. Ui. Joo, mitä vittua. Nice. Oho! Mitä? Kautua! Ei, mitä tää oli? Mitä helvettiä? Lol. Joo, se yleensä takaa. Vittu. Oi vittu! Ei tää mulla on 30 HP. Oi vittu!